Jukka Jalonen, maailmanmestari valmentaja 2011. Kuvaile tunteitasi tällä hetkellä, miltä tuntuu? No kyllä tässä aika flowssa vielä ollaan, että uskomaton euforia fiilis päällä. Kun sä katsot sun joukkueen pelaajia tällä hetkellä, jotka nauttii sitä työn hedelmästä, niin minkälaisia tuntemuksia se herättää? Minkälainen joukkue sulla oli valmennettavana näissä MM-kilpailuissa? Mä oon erittäin ylpeä. Me kaikki ollaan erittäin ylpeä tuosta joukkueesta, tuosta pelaajista. Tämähän oli Mikko Koivun joukkue, ei tää ollut Jukka Jalosen tai kenenkään muuta. Oli Mikko Koivun joukkue ja muut seuras. Erittäin kova liideri, niin kuin muutama muukin kaveri, Ruudun Tuomo ja kumppanit siinä mukana. Kolmannen tiedät, olisiko ollut 16-3 tai 15-3 joku turnaus. Kertoo aika paljon joukkueesta. Sä oot usean otteeseen tai maininnut, että tää on hieno joukkue ja paras joukkue, mitä sä oot valmentanut. Perustuuko se nimenomaan tällaisiin johtajiin joukkueen sisältä? No kyllähän siihen perustuu, että voiton tahto on niin kova kavereilla ja sitoutuminen siihen omaan tehtävään, omaan rooliin ja muiden mukaan saaminen on huikeata luokkaa. Tänään tähän otteluun kun tultiin, Ruotsi meni 1-0 johtoon. Usko ei missään vaiheessa tässäkään ottelussa hiipunut tällä joukkueella. Ja ilmeisesti se Immosen 1-1 tasoitus siihen erään loppuun taisi olla se ratkaiseva käänne. No se oli hyvä maali tietenkin meille henkisesti, totta kai se on selvä asia. Mutta mä uskon, että me olisi muutenkin tultu kuitenkin, vaikka ei siinä olisi maalia tullutkaan. Että me ollaan oltu kärsivällisiä, jaksettu jauhaa omaa peliä ja niin se nyt taaskin tuotti tulosta kolmannessa erässä. Kertooko se jälleen kerran siitä joukkueesta? Jälleen takaa, jälleen ohi ja sitten lopussa se maailmanmestaruus. Yksinkertaisesti loistava joukkue. No se on ja se on hienoa nyt, että aina kun suomalaisia aina haukutaan, aina hävitään lopussa ja penee paskat housuun ja muuta. Että ei meillä aika mennyt kertaakaan tässä turnauksessa. Vaan aina tultiin rinnalle, tultiin ohi, voitettiin tiukkoja pelejä, yksi hävittiin maalilla. Sekin peli pelattiin hyvin tsekkejä vastaan. Äärettömän kova joukkue henkisesti. Vaikka sanot, että tämä oli Mikko Koivun joukkue, niin kyllähän hyvä joukkue vaatii hyvän valmentajan. Mitä tämä sulle valmentajana merkitsee? Aina tulee kritiikkiä, on spekulointia, nyt se palkinto on tässä. Meillä on erinomainen valmennustiimi tässä. Tietenkin päävalmentajana enemmän vähän framilla, mutta tosi kova ryhmä. Nurminen, Matikainen, plus sitten vielä, ei pelkästään he vaan, siinä on Kurja, Jutilakin, jotka työstää asioita. Ja täällä oli vielä Numminen ja Lehtinen Jerekin oli reilun viikon mukana, että tämä on viimeisen päälle yhteistyö, tämä valmentaminen ja kaikkien mukaan saamista ja mukana olemista. Miten pitkään uskot, että maailmanmestaruutta tällä kertaa juhlitaan? 95 juhlittiin aika pitkään. Ei vitti mennä niin asioita edelleen, mutta että ehkä sitä vähän pikkusaikaa täytyy kyllä juhlistaa. Toivotaan, että Suomen kansakin jaksaa ja vitti juhlia meidän puolesta. Että tuntuu niin kuin hyvältä, ei pelkästään tämän joukkueen puolesta, vaan Suomi kiekon puolesta. Koska pelattiin hyvää lätkää, ansaittiin, oltiin paras joukkue tässä turnauksessa. Ja suomalaiset on aika pitkään odottanut sen 95 jälkeen ja tavallaan niin se oli ensimmäinen ja se saavutettiin silloin ja nyt voidaan taas tavallaan siirtyä eteenpäin. Jukka haluaa välittää koko Suomen kansan puolesta tästä yhdellä sanalla kiitosta, että on odotettu. Joo, kiitoksia.